täältä löytyy seikkailupuisto pakasta NHL-pelaaja, maajoukkueen kapteeni Jussi Jokinen. Terve! Moi! Sä oot Kalajoen poikia. Minkä takia tää on ihana kaupunki? No joo, ylpeästi on Kalajoen poikia. Että varmasti se ykkösjuttu on, missä nytkin ollaan, Kalajoen hiekkasärkä. Että kyllä nää on ykkösjuttu, että täällä on kesällä kaiken näköistä. Niin kuin nyt on tämmönen uusi seikkailupuisto avattu ja täällä on kaverit ja perheen kanssa kyllä mukava kesällä touhuta kaikenlaista. Ehtisikö tässä mitä tehdä? Temppuja saa nähdä. Et sä noin hitaasti jalkapallokentälläkään mene. Nyt tossua toisen eteen. Joensuun poika, mikä on ensivaikutelma Kalajoista? Ootko ollut täällä ennen? No mä luulen, että mä olin Joensuussa nähnyt niinku oikeet hiekkarannat, mutta en ole tämmösiä hiekkarantoja kyllä nähnyt. Että... Tuohon menee parikymmentä pudiskenttää tuohon hiekkarannalle. Mitä voit kuvitella, tykkäänkö vai enkö? Kas kumma, että sieltä tuli tämmönen jalkapallo-aiheinen. Pallohan mulla on mielessä, mutta hypätään nyt ensin.